Minun Helsinki on yhteisöllinen. Päätökset tehdään ihmisen tarpeista käsin. Liian pitkään olemme kuulleet hokemaa. Tehdään niin kuin aina ennenkin on tehty. Helsinki tarvii nyt rohkeutta tehdä toisin. Sekä yhteisöllisyys että rohkeus ovat isoja sanoja. Ilman konkreettisia esimerkkejä ne uhkaavat jäädä korulauseiksi. Minua itseäni huolestuttaa eniten ikäihmisten asema. He ovat hyvin yksinäisiä ja heidän arkensa on raskasta. Minusta asialle olisi tehtävä jotakin. Vuosi sitten Ilta-Sanomat uutisoi ikäihmisten likaisista kotioloista. Päätin tehdä asialle jotain. Otin yhteyttä Helsingin kotihoitoon ja tarjouduin vapaaehtoiseksi siivousavuksi. Valitettavasti törmäsimme tietosuojahaasteisiin. En kuitenkaan antanut periksi. Lopulta yhdessä kolmannen sektorin toimijoiden kanssa ratkaisimme asian ja nyt olenkin vuoden verran säännöllisesti käynyt siivoamassa ikäihmisten koteja. Heidän arkensa on kovin raskasta ja yksinäistä. Ja tästä pääsemmekin aasinsillan kautta toiseen ongelmaan. Helsingissä asuminen on hyvin kallista. Meillä on paljon nuoria pienituloisia opiskelijoita, joilla ei ole omaa kotia. Miksi emme siis yhdistäisi näitä kahta voimavaraa, ikää ja nuoruutta? Nuori voisi muuttaa tällaisen ikäihmisen luokse ja maksaa pientä vuokraa sekä antaa aikaansa. Tämä aika räätälöitäisiin kunkin ikäihmisen tarpeita vastaavaksi. Äänestämällä minua annat äänesi rohkealle tekijänaiselle, jota eivät esteet pysäytä.